No niin, morjesta taas. Jatketaan Javan kassaamista tässä eteenpäin. Nythän ne alkaisi olla moottoriosat vähän niin kuin kasasta vaille. Eli lohkot on nyt siinä kunnossa, kun ne tuossa avatessa oli, vaikka onkin nyt eri lohkot. Mutta joka tapauksessa niin laakerit on nyt vaihdettu, stefat on vaihdettu ja puhistettu. Kaikki on mukavan puhasta ossa nyt ja tiivistepinnat on käyty läpi, että niin kuin sen puolesta pitäisi olla kaikki kunnossa. Tuossa toisen puolen lohko kun kasasin, niin tuli mieleen, että mitenhän se tämä sokka muuten estää tuon öljykanavan toimimisen. Tämä pitää melkein tämä rako olla tässä öljykanavan kohdalla, koska se laakeri tulee tuota vasten, niin sehän peittää niin kuin tämän raon muuten. Niin otin tämän auki, käänsin nyt tuohon, että se on molemmissa nyt tuolle. Mutta samalla kun otin tämän pois, niin huomasi kyllä, että tämä ei kovin hyvin tässä lohkossa niin kuin kiinni ollut. Että niin kuin tosi niin kuin löysä sovite. Niin kävin nyt hakemassa Loctitea vahvaa, niin laitetaan vähän laakerilukitetta tuohon ulkokoolliin samalla nyt. Ja tehdään sama homma sitten tuohon toisenkin lohkoon, niin eivät vähän pyörähä tuolla lohkossa tuo laakeri sitten missä vaiheessa. Kampura on valmiina uudella kiertokangella ja linjattu. Kannen tuossa lasikuulapuhalsin töissä. On vähän siistimpiä, eikä ole niin paljon paskoa tuolla ilmanvirtaa häirihtämässä. Sylinteritkin on kuulemma porattu. Eli siinähän kävi niin, että se kolmannen ylikon mäntä ei riittänyt. Ei saanut kummastakaan sylinteristä porattu, että se olisi käynyt, niin tilasin sitten vielä toisen männän, 5 ylikon männän tsekeistä suoraan sinne koneistamolle. Ja ne on nyt valmiina. Pitäisi vaan käydä hakemassa. Niin moottorin saapi sitten näiltä osin nippuun. Se on tosiaan 5 ylikon mäntä, niin laski huviksen tuossa, niin 10 kuutio on lisää alkuperässä. Eli 260-kuutioinen kone tulee nyt tästä. Vielä 1 ylikoko jäi jemma, jos haluaa vaan joskus tai joutuu joskus porraamaan, mutta me epäile mitä näistä on vähän kuullut, että ne on kumminkin kymmeniä tuhansia ajanut näillä vehkeillä, että pitäisi riittää meikäläisen ajolla niin aika pitkäksi aikaa, että saa nähdä vieläkö tulee porattu. Ja nythän ne on tässä alkanut jo vähän niin kuin kassaantumaan. Eli vaihteiston kasasin tuossa. Ensin laitoin tämän läpimenevän akselin. Tämä on sinälle jännä, että tässä samalla akselilla on niin kuin tuo ensioveto ja toisioveto. Että se sitten se viimeinen ratas tulee tähän niin kuin päälle ja se tässä pyörii niin kuin vapaasti. Kun monessahan se on niin kuin, että toisessa on niin kuin ensiopuoli, eli kampiakselta tuleva voima ja toisesta lähtee sitten niin kuin veto, mutta tässä se on tavallaan niin kuin samassa akselin linjassa tavallaan se. Ja sitten nämä toiset rattaat niin piti vähän niin kuin laittaa ilman tätä lyhyttä akselia tuonne ratasparit ja nämä vaihtesiirteet sille niin kuin hollille ja lopulla sitten pujottaa tämä toinen akseli tästä läpi ja sitten laittaa tämä ohjuritappi, mikä pitää nämä siirteet tässä paikalla. Ja sitten kampiakselin laitoin jo tähän puolelle, missä on nämä tuplalaakerit. Eli tässä on kampiakselissa 2 laakeria tuolla vedon puolella. Ja niiden välissä ei ollut steffaa, vaan tämmöinen labyrinttitiiviste, alumiininen palikka, missä on niin kuin spiraali tuolla sisällä. Ja tämä on ihan niin kuin oikea alkuperäinen tiiviste. Ja itse ihmettelin sillä alussa, että mikä helkkari rillukka täällä on niin kuin laakereiden välissä. Ja mietin, että onko tämä niin kuin joku itse tehty tänne, mutta ihan se on oikea. Labyrinttitiivisteeksi ne sitä sanoja. Tämä ilmeisesti toimii silloin, kun moottori pyörii, mutta tyypillinen vika kuulemma, että vasemmasta pakoputkesta rupeaa vaan tupruttamaan enemmän savua, kun se moottori kun pysähtyy, niin se täältä, että tämä urraa pitkin sitten valluu tuo vaihteistoöljy pikkuhiljaa tuonne kampikammioon ja sitten se pallaselle. Me nyt korvasin sen 2 ihan normaalilla stefalla
nämä on vanhat, mutta niin kuin, että tämä ensimmäinen tulee niin kuin normaalisti, eli tämä jousi tuonne kampikammioon päin, ja sitten toinen taas niin kuin toisinpäin, että se on tämmöinen niin kuin paketti. Ja tämä on aika lailla niin kuin saman paksuinen kuin tuo labyrinttitiiviste, niin laitoin nyt 2 tämmöistä. Moni muukin kuulemma tehnyt tämän saman jipon. Niin. Minulla oli tämä tuolla jääkaapissa, laitoin sen +2 asteessa, eli kylmimmille mitä sain tässä. Ja sitten pikkusen lämmitin tuolla kuumailmapuhaltimella tätä laakereita ja sinne se aika mukavasti niin kuin sujahti. Tähän toiseen lohkoon rupesin laittamaan tätä viimeistä ratasta, eli siellä on täällä niin kuin holkki. Se menee tuon akselin päälle ja siinä on sitten niin kuin vetoratas kiinni. Tuolle teen sama homma, eli tämä oli tämä akselin pätkä tuolla jääkaapissa. Ja sitten lämmitin laakeria vähän kuumailmapuhaltimella, mutta tälle jälkeenpäin ajateltuna, niin ehdottomasti olisi kannattanut ottaa tuo laakeri pois tästä ja prässillä vaikka laittaa se laakeri tähän akselin pätkään ja sitten sijoittaa se tuohon lohkoon. Nyt vähän hölmästi joutui lyömään tätä, niin se nyt tuo laakeri otti vähän niin kuin isku nyt vastaan, kun se ulkokooli mikä piti ja sisäkooli vasten niin kuin löi. Mutta jospa se siitä nyt ei niin pahasti olisi säikähtänyt, kun yritin sille järkevällä voimalla lyödä. Tässä on jännä, tässä tulee läpi tuo kytkimen tanko. Eli täällä akselin sisällä menee tuonne vastapuolelle, siellä on niin kytkin, mutta se itse kytkin vaijeri ja mekanismi tulee tänne, niin siellä on tanko tuolla sisällä. Niin siinä on tuommoinen jännä ohjuri ja sitten on semmoinen hassun näköinen tiiviste. Tämä homma nyt tyssäsi taas vähäksi aikaa, kun olin tiivistettä laittamassa tuohon, että vähän kahden miten sattuu, että joutuuko venyttelemään, niin ihan hyvin tämä täällä ylhäällä käypi näin, mutta alareunassa on ilmeisesti tapahtunut joku muutos jossain välissä, koska tämä on niin tiiviste tämmöisellä suoralla pinnalla ja sitten tämä on ihan tämmöinen erilainen, että en tiedä onko tässä niin kuin tullut joku vuosmollipäivitys sitten, että on niin kuin öljytilavuutta kasvatettu vai mikä tässä on idea, mutta ei tästä tiivisteestä ei ole apua. Pitää katsoa, että tilaanko tiivistesarjan uuden vai käynkö 0,5 millistä tiivistepaperia ja piirrän kädillä tuon pohjan ja leikkaan laaserilla, niin saisi vähän nopeammin. Joo, sain tuossa eilen tuon lohkon nippuun ja aika tiukka se tää oli. Tuon ulosvetäjän vähän muokkasin, niin sain tuolla niin kuin vedetty sen tuosta laakerin kohdalta sisälle ja sitten samalla tiukkasin näitä muita. Mutta ei ihan ilman ongelmia nyt selvitty. Eli tämä vaihteistopuoli on aika jäykkä. Ottaa kunnolla kiinni, niin pyörii kyllä, mutta niin kuin, ja se alakkoon tuntuu, että se ei pyöri ei niin kuin yhtä mihinkin. Niin tää pyörii ihan hyvin ja sama tuolla tuo vetorattan laakeri, ketjuperän laakeri pyörii. Ja tämäkin pyöri silloin aikaisemmin, niin se on varmasti tämä uusi pronssilaakeri, mikä nyt on täällä alemmassa. Niin se on jotenkin niin istuva nyt tuohon, niin ei meinaa pyöri perhän. Nyt laitoin öljyä sinne, että se vähän niin kuin auttaisi. Voit laittaa akkukone tuohon ja vähän niin kuin pyöritellä jonkun aikaa. Katso muuttuuko se mihin, että onko se vaan niin kuin vähän nihkä, mikä kuluu pois vai vieläkö se joutuu avaamaan. No nyt tuli sylinteritkin kotiin. Eli siellä on nyt molemmat purattu samaan kokkoon. Tämä 66.25 tähän nyt niinku
tulee. Ja tästä toisesta tosiaan on nämä alapuoliset helmat poikki molemmin puolin. En tiedä, onko siinä niin kuin käytön kannalta miten iso merkitys, että haittaako tuo värisseekö nämä tai hajoaako mäntä tai mitä, että jättäisi tuon niin kuin varasylinteriksi sitten. Ja tosiaan nyt tuli muistaakseni 10 välys tuohon, kun näillä ilmeisesti on vähän taipumusta ollut lämpöleikata kiinni sitten, jos pidempää matkaa ajelee kaasupohjassa, niin eli sitä 100 vauhtia vaikka, niin kesäkuumalla saattaa leippo, niin on nyt semmoinen välys, että ei pitäisi sitä tapahtua. Mutta katsotaan nyt minkälainen kolisia se sitten on kylmällä koneella, että siinä on sekin sitten, jos liian väliä on. Niin. Ja toinen, mikä niin, jos näitä tarvikemäntiä niin kun käyttää, niin nämä ei ole välttämättä niin hyvin mitoissa, niin kannattaa olla semmoiset niin vähän löysemmät välykset. Tämä ei ole kyllä mitään ihan huippulaattu ollut tämä. Tässä aika huokoset on nämä valuut näissä. Tämä nyt ei ihan niin pahalta näitä kuin tuo toinen. Tästä kun näitä kanavia vähän kahteli, niin on niin kuin aika semmoinen huokonen tuo valu. Huuhtelokanavatkin niin on aika tommonen röpelöpintainen kyllä. Eikö se mene? En tiedä, pitäisiköhän maalata nämä. Nämähän on mustat niin kuin alun perin. Oli jälleen kerran Kitteen koneesta, mulla on hyvä palvelu ja tuli laku per sylinteri vielä mukaan. Nam nam. Olisikohan tänne se päivä, että Java lähtee käyntiin. Tässä alettaa olla kuitenkin aika lähellä. Eli moottori on nipussa aika lailla pääpiirteittäin. Pulttasen sen runkonkin kiinni jo ihan kunnolla. Ei heilu siinä. Kaasari on kiinni ja tilasin tähän tosiaan tuon kokonaisen kytkinmekanismin ja siihen sen välitangon. Mutta tämä on pikkusen erilainen kuin mikä alkuperäinen. Näillä komponenteilla niin ei saa sitä puoliautomaattikytkintä toimimaan. Tuohon osti ihan O-renkkaan, kun se alkuperäinen tiiviste hajosi. Se on tullut 19 kertaa 2.62. Tuo kytkinpuolen koppa auki ihan sen takia, kun pitäisi ruveta näitä sähköjä vähän miettimään. Eli tämän vapen asennusta. Joo, aloitetaan tää tuolla pohjalevyn asennuksella.
Siinä on aika simppeliä, kun on joku 2 pulttia, niin jo piuhat tulee tänne päähän, niin ei se käy kuin yksin päin. Mutta tässä on jännä tavalla, se jääpi niin kuin ilmaan tänne. Eli se tulee niin kuin näitten varaan, se levy. Se jääpi semmoinen 13 milliä niin kuin kiinnityspoltteen kohdalta niin kuin väliin tuohon. Et vähän epäilytte, että miten se niin kuin ajan kanssa sitten etteivät löysty nämä kiinnityspultit, kun se ei tavallaan saa tiukattua sitä, jos se vähänkin ellää se levy. Niin mulla on tämmöisiä niin kuin jatkomuttereita, niin mä ajattelin, että mä nämä laitan tänne ensin pohjalle kiinni. Nämä pitää vaan nyt sorvata oikein mittaiseksi. Että se niin kuin tavallaan pysähtyy näihin ja näihin samaan aikaan. Ja tällä toisella puolella on tämmöinen niin kuin hammastus tässä levyssä, niin tämä keskittää sen kyllä niin kuin kohdalle, että se on niin kuin varmasti keskellä tämä. Vähän on tiukka menemään tämä näin iso kantainen pultti tuosta välistä, mutta kyllä se sinne just meni. Tässähän on kyllä jonkunlainen säätö, että tää lukee vielä nuo ohjeet. Vähän on ohjeessa ehkä pientä semmoista tulkinnan varaa minun mielestä. Miksi ei tämä piuha voi mennä tältä samasta läpiviennistä? Sitä vähän ihmettelen kyllä kanssa. Tämmönen pikku manuaali tuli mukana. Siinä on yksinkertainen kaavio. Ja sitten ohjeet. Ja Google Lensin kun laittaa päälle ja tuolla on sitten tuo käännä. Pistetään manuaali tuohon, niin se kääntää meille sitten suoraan tuohon livenä, niin pystyy lukemaankin tämän ohi. Eli entinen pitää purkaa pois. Vakiostaattorin tilalle siirtymälevy. Ruuvataan kampikammioon. Se on tehty. Okei, eli se suositellaan ensin ottamaan tämä irti, että se ei vaurioidu. Ja se olikin vähän hankala tuo ruuvi. Olisi pitänyt lukea ohjeet ensin. Sitten mäntäasentoon, joka ei sauta yläkolokohtaa pyörimissuunnassa 3,5-4 milliä. Eli ennen yläkolokohtaa pitää nyt mitata mäntä tuolle. Sitten asennetaan roottori. Alkumerkki on anturin ytimen alussa, kuten kaaviossa esitetty. Eli sillä tavalla, että se on se kohoma just tuossa reunassa. Ja sitten tuossa kertokin, että siinä on antureille vielä sitten tuo säätö, että sen pystyy niin kuin siinä säätämään. En tiedä, pitäisikö se laittaa keskelle tuo säätöalue, että tuo anturi nyt, että siinä olisi molempia suunttiin vara. Just mahtuu tuosta rungon vierestä vielä tämä mitta. Joo, eli nyt ehittää yläkolokohta. Niin kuin pienimmillään, eli siihen 3,5 millinen on 37 ja 38,5. Nyt pitää pyörittää niin kuin näin päin, koska moottorihan pyörii näin päin, niin se on ennen yläkolokohtaa. 38 ja 3. Siinä olisi meidän moottorin asento nyt. Ja nyt se pitäisi saada sille, että se tämä reuna täsmää tuohon anturin. Täsmäisi tuohon niin kuin anturin vasempaan reunaan. Mutta tässä nyt on tosissaan niin kuin ihan jonkun verrankin pelivaroja nyt, että sen saa kyllä varmasti säädettyyn kohdalle, kunhan vaan lähelle osuu. Laitetaan ensin nyt tämä adapteri tänne. No, ihan pikku napun, että se pysyy paikallaan eikä pyöri sillä. Sitten on tämmöinen paksu rikka ja vähän kestävämpi pultti tuohon päälle.
No niin, nyt on niinku ohjeen mukaan, eli se on just tuossa nastan reunalla tuo uloke. Ja silloin oli se mäntä ennen yläkolokohtaa 3,5-4 millin. Tämä nyt niin voisi pyöräyttää yläkolokohtaan tuon männän ja pistää jonkunlaisen merkin tähän. Sitten jos sopii koneen käynti, niin pystyy ajatuslampulla kahtomaan sitten, että mitä se on se ennakko tuossa sitten oikeasti. Ja tuo pitää olla sitten, olikohan tuo noin 0,4 milliä tuo anturin ja tämän väliin, niin pitää se vielä säättää. Nyt alkaa olla pyörä siinä vaiheessa, että voitaisiin kokeilla käynnistellä. Kaasuvaijerin kasasin tuohon. Piti tehdä tänne tommonen niinku säätö. Siinä ei oikein missään välissä ollut. Ja tääkin on vähän semmonen modattu versio. Kun tässä taitaa olla se kylmäkäynnistysläpän tuo vipu alun perin, niin tää nyt on ihan vaan itse sorvattu tämmönen niinku jatkoholkki tähän. Ja kun tää on Sportin tanko, niin tää on erilaiselle kahvalle alun perin vähän semmonen modernimpi. Ja nyt kun tästä laitoin tän normaalin kahvan, niin piti tehdä rälläkellä tuohon uraan, jossa se liukkuu sitten. Ja nyt tää kaasu niinku toimii, mutta tätä saa kyllä oikeasti kääntää niinku ihan niinku reilusti. Varmasti puolikerrosta ainakin, että ei ole mikään pikakaasu. Vaijerista piti kanssa ottaa pois 3 senttiä. Ja se sitten pitää tehdä varovasti, että se ei lähde purkkaantumaan. Ensin otin sen ulkokumin pois vuolemalla ja sitten rälläkällä varovasti siitä yhdestä kohdasta poikki ja sitten piheillä pyöritin sen niin kuin siitä vaijerin ympäri. Aika ehjäksi se vaijeri jäi, mutta ei mikään helpoin homma aina tuo tehdä. Pakoputket on alkukäyrät kiinni, muuta ei tähän vielä oikein olekaan. Saattaa olla hyvät soundit. Bensatankin vähän huuhtelin siellä. Aika kirkas se on, mutta sillä jotakin mähnää niin näkyi, niin yritin huuhella niitä. Bensahana ei toiminut tuo ensimmäinen, tai ei pitänyt. Tämä on tämmönen versio, niin siinä on tiivistetty mennyt rikki, niin se vuoti koko ajan. Mutta löytyi onneksi toinenkin hana, se tuntuisi pitävän ja siellä on jo kaasarissa bensa. Tuossa on pinta. Tuluppa on paikalla ja puola. Sähköt on aika lailla vielä niin kuin riekalleina. Mutta tässä minun mielestä ei periaatteessa tähän käynnistykseen tarvita oikeastaan mitään. Ainoa, että tämän pitää irti maasta, niin tämän pitäisi lähteä käyntiin. Kun se kysyi silloin, kun tilasin, että haluatko tähän niin kuin virta-avaimen, ja että kyllä, niin se laittoi näköjään sitten pari relettä tähän. Ja musta tuntuu, että kun tämä on niin kuin maissa normaalisti aina, niin se silloin maadottaa tuon sytytyksen ja se ei lähde käyntiin. Ja kun laitat virta-avaimen päälle ja virrat päälle, niin silloin se niin kuin aukaisee tuosta kädet ja tämä ei ole enää maissa ja sen pitäisi niin kuin onnistua sammuttaminen. Jos näin on tämä, niin kuin, jos tämä tulkinta pitää paikkansa, niin tämän pitäisi lähteä käyntiin nyt kun vaan polkassa ja sammuttaa sitten, kun laitetaan tuon maihin. Pikkusen jo jännittää sille, että niin kuin lähteekö ja jos lähtee, niin kuuluuko mitä ääniä ja tuleeko vuotoja. Ja siinä on aina monta paikkaa tässä vaiheessa, mikä voi mennä pieleen, niin siinä on aina sen pieni kuumutus, mutta ei se auta kuin kokeilla. Sitten pitäisikö laittaa ilmaleppä kiinni. Siitä pientä ryyppyy. Tuntuu puristuksia olevan vähän eri tavalla kuin mopossa. Ärkele, mikä papatte. Vähän soundeja.
Läks. Ärhän. Tää on pikkusen, ei ole ihan tasapainossa tää. Sillä on tuo puupalikka tuolla, ettei kuovu, mutta just ärsyttävästi. Pikkusen laitetaan kaassuissa. Perkele. Oi helvetti. Läks. Täällä on vähän bensansaantiongelmia vielä. En oo kaasarikas säätänyt nimittäin vielä varmaan mihinkäs suuntaan, mutta oi perhana. Aika hyvät soundit on perkele. On. on. Siinä se nyt on. Käyntikuntoinen java. Ei perä että muuten härskit soundit täällä hallissa ilman äänenvaimentajia. Pitäisköhän tähän voittoon lopettaa tämä päivä. Ihan hiki tuli jännityksestä varmaan. Vai se kyllä tää hellekin painaa. Tässä on tää 30 asteen helleputki menossa. Vaikka hallissa on paljon viilempi, mutta on se täälläkin jo hiipinyt yli 22. Eiköhän tähän ole hyvä lopettaa. Pitää ensi kerralla laitella vähän kytkinvaijeria ja ruveta tuota penkkiä suunnittelemaan tuohon ja jarruja ja takapyörä, laakerit, nuo viimeistellä ketjut ja tilata melkein nuo uudet renkkat, niin saapi renkkalle, niin se alkaa ajo lähestymään. Ensi ajo. Hyvä. Ei kun ensi kertaa. Moro.